Ja uudelleen, ole hyvä. No niin, eli nyt kun tuosta Aalto 2 kohta muutamien minuutin päästä lähtee laukaisijasta, niin siellä lähtee sisäinen ajastin käyntiin, joka laskee puolen tunnin ajan, jonka jälkeen sitten satelliitin polttojärjestelmä aukaisee sen nuo antennit, ja sen jälkeen sitten radio lähtee päälle ja yritetään kuunnella ensimmäistä yhteydenottoa sieltä satelliitista. Eli tässä vaiheessa, kun antennit rävähtää auki ja eka viesti pitäisi tulla, niin satelliitti on todennäköisesti noin Afrikan yläpuolella ja me yritetään kuunnella sitä jo Afrikasta käsin ja sitten seuraavaksi lentää Aasian ylle, jossa meillä on myös seuraavia kuuntelijoita sillä. Ja noin vähän ennen puoliyötä Suomen aikaan me voitaisiin ehkä kuulla se täällä Otaniemessä. Jos satelliitista ei kuulu mitään nyt heti saman tien, niin milloin alatte olla huolestuneita? No, kyllä sitä muutaman päivän voi tässä odotella, että siellä voi olla antennit huonossa suunnassa tai jotain paikallisia hankaluuksia sillä, mutta sitten jos parin päivän jälkeen ei ole mitään kuulumaan, niin sitten voidaan alkaa huolestumaan. Miltä tuntuu nyt tässä vaiheessa? Siellä se on robottikäsivarren päässä tällä hetkellä satelliitti ja kohta taivaalla. Nyt on se pahin jännitys menossa. Kyllä. Tästä muutaman tunnin päästä niin sitten kaikki on helpompaa, mutta nyt on kyllä aika jännät paikat.